Huomio, nyppy täys. Jarru 7, oikee. Jarru 3, oikee hidas risteys, tiukka ylinyppy, tukki ulkona. 100. Pitkä vasen koomene. Ja nyppy täys. 130. Huomio, varo. Vasen nopea ylinyppy, mene liukka. Jarru 4, pitkä oikein tosi hidas menee ja kirraa vähän mutaa. 5. Nyppy täys. 120. Oikein täys miinus mutaa. 8. Vasen täys. 5. Vasen K, mene ja käännä mutaa. 5. Vasen loiva sisältä. Vasen loiva sisältä, jatkuu vasen täys. 150. Vasen eri tiukka sisältä, kirraa vähän huomio, 100 yli. Mikä? Vasen eri tiukka sisältä, kirraa vähän huomio, 100 yli. Pitkä oikein, tosi hidas menee, aukeaa vähän. 160 yli. Vasen loiva mene sisältä, käännä. Siis vasen loiva mene sisältä, käännä. 6, lyhyt vasen täys miinus, aukeaa, kirraa pinolta lyhyeksi eriks. Jarru 4, pitkä oikein nopea. Aukeaa ylinyppy, käännä. 150.